Susan Peryl on tänään täällä tapahtumassa paikalla, koska me viritellään yhteistyötä suomalaisten korumuotoilijoiden ja kultaseppien välillä. Tapahtuma on ollut loistavaa inspiraatiota herättelemään ja vahvistamaan sitä uskoa siihen, että yhteistyö on tärkeä elementti. Mutta toisaalta täällä herää ne ajatukset siihen, että yhteistyölläkin pitää olla selkeitä rakenteita, sovittuja pelisääntöjä ja tavoitteita, jotta oikeasti sillä yhteistyöllä on vaikutusta. Meidän klusteri on niin sanottu kolmikantaklusteri, eli me yhdistetään Pohjois-Suomen rakennusalan yritykset, viranomaiset ja oppilaitokset, jotka antaa rakennusalan opetusta. Minun mielestä tämmöisiä tapahtumia ehdottomasti tarvitaan Suomeen klusteriohjelma, että tuossa 2 vuotta sitten oltiin tutustumassa saksalaiseen klusteritoimintaan ja kyllähän me täällä Suomessa ollaan siihen verrattuna vielä ihan lapsen kengissä. Väldigt spännande att få vara på den första finska klusterkonferensen och jag blev väldigt tagen av energin som kommer från alla deltagarna här under de här 2 dagarna. Fantastiskt att se vilken vilja det finns att organisera sig och jag är så glad att se att även Finland nu tar steg för att integrera sig ännu mer i Europa när det gäller kluster.